Jahas, jos täällä ei myydä Kiaa, niin ei missään. Myyjä! Moro! Oho! Sehän on itse Matti Näsä. Missä sä oot ollut, kun ei ole 30 vuoteen nähty? Kuule, äiti ja poliisi kyselee, sä oot myyjä, sitä paitsi mä oon ollut kotona. Vai niin? Eikä sä oo autoa vaihtamassa? Hei, tää on ihan puhdas tutustumiskäynti. Mä näin velipojan tietokoneelta, että teillä olisi myytävänä semmonen kuin Kia Soul. Pitääkö paikkansa? Tässä on Kia Soul. Häh? Sehän on karmeen kokone. Kuule, tuu jouppari tänne. Voisinko mä tehdä semmosen ympäripyöreän yleissilmäyksen tästä autosta? Ole hyvä vaan. Yes. No niin, katsotaan sitten, mitä tää on syönyt. Öljyt on hyvä katsoa kyllä 1000 välein. Öljyä on. Batteri on aika pikkuinen. Lähteeköhän tää käyntiin -30? Jarrun esteet on kunnossa. Laturi on muuten helposti vaihdettavissa. Joo, ei tässä mitään. Kyllä nää puoli on. Pohja on kuin panssarivaunussa. Jaha. Perkele on ärhäkkä pissapuu. Eileistä näkee. Sivulle taakse. Jaha, kokeillaan stereot. Oho. Järjettömät passot! No niin, miltä se näytti? Mä otan tän. Aha, ostopäätös on tehty. Jätkä meni halpaan. Sehän riippuu täysin välirahasta. No hei, mä annan sulle siitä Mark 2 näkemättä 500 €, eikä auto edes tarvitse tuoda tänne. Jätkä meni toisen kerran halpaan. Se on ollut meillä koirankoppina jo pari vuotta. Se on rottia ja sitten se on 55 ampiaisen pesää. No, tätä mä juuri tarkoitin. Onnea uudelle autolle ja paljon hyviä kilometrejä. Ja älä tässä nyt ihan heti koirankoppia tee. Tässä on nimittäin 7 vuoden takuu. Wow! Näkemiin ja kiitos paljon! Näkemiin! Rintajouppi! Reteitä autokauppaa jo vuodesta 1953.